Voisi sanoa, että testamentti on päätöksesi siitä, miten haluat, että omaisuutesi tai perintösi jaetaan poismenosi jälkeen. Puhutaan usein siitä, että testamentti on ihmisen viimeinen tahto, mutta että kyllä sitä jo tehtyäkin testamenttia voi jälkeenpäin muuttaa tai se voidaan peruuttaa, kunhan se tehdään sitten lain edellyttämällä tavalla. Laatimalla testamentin voit varmistua siitä, että se tai ne tahot, jotka olivat sinulle jollain tavalla läheisiä tai tärkeitä, niin saavat osan perinnöstään ja että se sinun perintösi jaetaan sillä tavalla, kun itse haluat. Jos ei ole testamenttia, niin se omaisuus, se perintö jaetaan siten, kun laissa määrätään. Ja mikäli sinulta ei jäisi sitten lakimääräisiä perillisiä, niin omaisuus menee valtiolle. Testamentti on hyvä säilyttää turvatussa paikassa siten, että sen sitten löytää helposti, kun se päivä koittaa. Tyypillisiä paikkoja ovat esimerkiksi pankin tallelokero tai sitten sen testamentin voi antaa säilytettäväksi jollekin hyvälle luotetulle ystävälle. Mikäli on sitten testamentissaan päättänyt esimerkiksi, että osa siitä perinnöstä tulisi UNICEFin hyväksi, niin tiedän, että he mielellään ottavat vastaan tiedon siitä, että tällainen testamentti on tehty, tai mikäli haluatte, niin heille voi toimittaa kopion siitä testamentista. Se riippuu siitä, että jääkö jälkeesi omia lapsia tai heidän lapsiaan, mikäli sellaisia omia lapsia tai heidän lapsiaan ei jälkeesi jää, niin voit periaatteessa määrätä koko siitä omaisuudesta, mikäli omia lapsia tai heidän lapsiaan jää jälkeesi, niin voit määrätä puolesta siitä omaisuudesta. Periaatteessa voit lahjoittaa sen, minkä haluat maailman lasten hyväksi antaa. Eli on ajateltavissa, että se on tietty rahasumma tai tietyt arvopaperit, tämän tyyppisiä asioita. On myös ajateltavissa, että henkilö haluaa antaa tuota UNICEFille sen, mikä jää yli, kun lakimääräiset perilliset ovat sitten saaneet oman laissa säädetyn osuutensa. Tämä on totta. Eli tärkeät hyvän tekeväisyysjärjestöt, kuten UNICEF, niin eivät maksa näistä testamenttilahjoituksista veroa. Minun suositus on aina ollut, että kannattaa tehdä asiantuntijan kanssa. Että se on tärkeää, että testamentti täyttää ne tietyt vaatimukset, mitä sille on laissa asetettu. Ja käyttämällä asiantuntijaa, niin vältyt sitten siitä, että siinä testamentissa olisi jotain muodollisia puutteita, että sen tulkinnasta syntyisi jotain erimielisyyttä tai pahimmassa tapauksessa sitten jopa riitaa. No, laissa on aika tarkoin säädetty siitä, että miten se testamentti tulee tehdä. Se tulee tehdä tietyssä määrämuodossa ja se tulee muun muassa allekirjoittaa sitten kahden esteettömän todistajan ollessa samanaikaisesti läsnä. Tämän tyyppisiä muodollisia asioita on ja ne on hyvin, hyvin tärkeitä, koska niihin suhtaudutaan ankarasti ja on aika ikävää ajatella tilannetta, jossa henkilö haluaisi päättää siitä, miten hänen perintönsä kanssa halutaan menetellä, mutta sitten jostakin muotovirheestä tai muusta seikasta johtuen, niin tämä tahto ei sitten toteutuisikaan.